Huomenta! Meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran Paapan tiluksille tänä päivänä. Paskat ajettiin eilen peltoa, siitä on ehkä se yksi kohta jäänyt, siihen ei ole ajettu sitä, mutta whatever, ei sillä ole mitään merkitystä, antaa sen olla. Hei, meillä on tässä nyt oikeasti tämä pikku juttu, mutta sieltä tuli kommenttia eilen, että siinä saattaa olla niin, että sen pystyy niin kuin, vaihtamaan sitä jotain, ei, kun siinä on vain toi normaali, otan normaali käyttönopeus, mutta se ei varmaankaan nyt sitä sitten, kuinka se nyt sai, että se vain nyt tyhjää itseensä nopeasti. Ai, mä joudun sen käydä ajamassa tonne pellolle ton 1800 litraa tätä saissea. Ja taas se tähän. Tässä on sellainen hyvä kohta, mihinkä laittaa. Nopeasti se tosta kuluu. Aika paljon jäänyt tommosia paikkoja, missä ei ole ripuli lentänyt tarpeeksi hyvässä kaaressa, mutta ei se nyt ole niin jönnilleensä sekään homma. Noin vaan, se oli siinä. Sitten tuossa on vielä tommonen erikoinen kohta. Kyllä mielestäni tämän niin kuin yritin ainakin ajaa mahdollisimman hyvin, mutta ilmeisesti sitten en. No joo, nyt se pitäisi olla. Noin. Okei, sitten kokeillaanpa tehdä semmonen homma, että otetaan tähän nyt niin. Mä sitä mietin sitä maitoa tässä, että saisiko sitä maitoa täältä niinku nyt mit? Fuck. Täytä työkone ensin. Et saataisko se maito täältä niinku mitenkään niinku pihalle? Sitä ei ilmeisesti saada täältä. Tai sitten tehdään semmonen juttu, että mä otan tosta ton toolboxin jostain. Kannan sen tuohon viereen, tuon toolboxin, ja kokeillaan käyttää sitä tähän. Katsotaanpa tätä mukauta. Onko täällä jotain niin kokoonpano slurry sprayer universal? Siis tää pitäisi olla niinku, että sen pitäisi toimia, koska slurry sprayer on niinku eriksensä. Mut se on... Ei, kun onko se... Se muuten saattaa olla, että se oli toi slurry sprayer, mikä siinä oli. Saisiko sen nyt sitten niin kuin sillain täyttämään? Ohohoi, siitä lähti! Maidot tankkiin ja katsotaanpas, kuka maksaa maidosta jotain fyrkkaa. Se oli toi se juttu. Okei, kiitoksia vaan sinne herralle, joka neuvoi, että tää voisi olla juttu. Kyläkauppa, merkitse paikka. Ei muuta kuin kyläkaupalle lähdetään kaahailemaan meidän mielettömällä massikalla. Ai ai, massikalla mä ratsastan. Joo. Naisia katsastan. Joo, mikä siinä on? Olikos täällä, että... Oh, aivan väärä nappula. Oli tarkoitus painaa vitosesta vaan niinku radio päälle. Mulla oli mun muistaakseni täällä jotain... biisejäkin, mitä tuli. Hei, mä kokeilin katsoa sen navetan, mistä oli eilen puhetta, se iso navetta, kooltaan iso navetta, mikä mahtui todellisuudessa vain 15 lehmää. Nyt sinne pitäisi mahtua 150 lehmää, joten tsiikataan se, kun päästään vekeen täältä. Se hinta ei ollut ihan kauhean mahdoton, niin uskon, että siitä tulee ihan hyvä. No niin, me ollaan kuulkaa tässä ja maito myydään siihen. Lasketaan maito laarista vaan yksinkertaisesti pihalle tuonne samahan paskahan, minkä kaikki muutkin. Ai ai, maitotili on aina mukava saada. Maitotili on aina toimiva. Get fire! Oi,
16 tonnia tuli maidosta niin, että nasahti vain ja sieltä saattaa jopa tulla vielä, ei tuu täyttä tankkia, siellä on 4000 litraa on niin kuin maitoa mahdollisuus saada sieltä vielä, joku 4700 jotain semmoista, niin en mä lähde sitä toista enää kuskaamaan. Yksi maitotankki kerrallaan, niin kotokaa rahaa tulee ovista ja ikkunoista. Meillä on uutta puimuria ja uusia kulkuneuvoja ja nyt seuraavaksi ostetaan jumalauta isoa navetta. Ja mä en oikein tiedä, mitenkä mä lähtisin sitä niin kuin. Nyt sitten sitä navettaa niin kuin siitä skulaamaan. Ostaisinko mä valmiiksi sinne semmoseja lehmiä, jotka niinku tuottaa maitoa vai ostaisiko sitten ihan vasikoita vaan. Vois ostaa vasikoita. Ne tulee ajan kanssa. Ne tulee sitten joskus, kun ne tulee. Antaa ton pikkunavetan olla tossa ja sitten pannaan se isompi navetta tuohon siilon viereen tai tuohon. Tää on niin idyllinen tää mesta, että mä en halua tätä niinku ruveta muokkaamaan. Mä jotenkin tikkaan tästä. Mä voisin toisen kasvihuoneen tonne tietysti laittaa tonne taakse. Se voisi olla ihan semmonen siisti juttu. Katokaas, munia on tullut yksi lavallinen. Nice. Niin tänne mä ajattelin sitä. Tässä olisi semmonen hyvä kohta niinku tommoselle isommalle navetalle. Niin katsotaanpas, piisasko meillä rahat siihen. Tuotanto ja eläimet. Ja täältä Finnish Cowshed. Se kuulkaa menee tähän ihan täydellisesti. Eikö se ole? Se on niinku tässä sen paikka. Mutta onko se näin päin vai onko se, ei, apua. Vai onko se näin päin? Ei, kyllä se on näin päin. Näin päin kun se tähän laittaa, niin siitä tulee todella hieno. Tohon. Oi. Sitten vähän maisemoidaan sitä, tai siis maisemoidaan, mutta maalataan vähän tuosta niin kuin samalla kuosilla. Joku varmaan ihmettelee, miksi vedä suoraan, en mä halua. Mä haluan pitää tätä tämmöisenä hiekkatilana. Koska tää jotenkin nyt, tää on vaan tämmönen. Tässä on se oma viehätyksensä, kun tää on tämmönen hiekkatila tosta noin. Saadaan toi ottaa pois ja laittaa se. No toinkin saa ottaa tuohon asti pois. Tuohon voisi laittaa itse asiassa istuttaa pari puuta, niin se tulisi ihan kivan näköinen. Näin. Sitten vähän vielä suurennetaan tätä meidän systeemiä tästä näin. Niin katokaas nyt. Siis tämähän näyttää hyvältä. Tämä näyttää todella hyvälle. Mä en vain tiedä oikein, mitä tähän nyt sitten. Tähän voisi tietysti, tähän varmaan tarvitsisi joku toisenkin rakennuksen tähän niin kuin tähän viereen. Tai tähän samaan niin kuin pihaan sillä hienosti. Mutta katsotaan nyt, mennään tsiikaamaan vähän, että miltä tämä näyttää tämä meidän systeemi. Noin. Ai että. Tähän sopii oikeasti, siihen voi laittaa ihan oikeasti muutama puu sekä sitten tähän myöskin. On mulla rahaa ostaa puita? On mulla varmaan rahaa ostaa puita. Valut muut? Ei. Missä ne on muuten ne puut? Aidat, eikö se ole täällä maisemointi? Puut täällä. Niin tähän sopii oikein nätisti tällaiset koivut. Mun mielestä ainakin. Tuohon ja. Sitten otetaan pienemmät koivut. Näin. Tulikohan niitä nyt vähän liikaa siihen. Ei niitä varmaan liikaa tullut. No, se on erittäin hyvän näköinen. Sitten vielä tehdään semmonen, että vähän muotoillaan tosta ja laitetaan tosta pehmennä. Joo, pehmennystä vähän kehiin ja pehmennellään toi kulma tosta, koska se on jotenkin semmonen
ymmärrä, miksi sen pitää lähteä täältä nouseen tämän reunan. Tähänhän nämä rahat sit sulaakin tosi helposti. Kaikki ne kovatöiset fyrkat sulaa tähän. tätä. Sitten oikeasti, nyt kun näitä puita ruvettiin lätkimään, niin mun mielestä niin kuin tähänkin tämmöset puut kans, niin on ihan niin kuin hyvät. Tuonne tommoset kepit vielä, niin. Oi, katokaa nyt, kyllä rupeaa tila näyttää oikeasti kivalle. Sitten kerran katsois vähän, mitä täällä on. Siis meillä on täällä oikeasti näin isot tilat. Ja täältä päästään sitten navetaan. Ei päästäkään, on nämä keltaiset ovet. Mistä päästään niin kuin navetaanon puolelle. Ja nyt tänne pitäisi sitten niitä mulliturpia saada jostain ostettua. Siis mehän saadaan ajaa tänne sitten. Siis tämähän on oikeasti tosi siisti. Mehän saadaan tänne ajaa nyt sitten periaatteessa niin kuin rehut ja nice. Tää on hyvä. Tää on todella siisti navetta. Meitsidikka. Nyt on siisti näköinen navetta. Vähän tietysti tää on autenttinen. Tai no, tietysti kun ei ole olokipaaleja eikä mitään, niin onhan tää nyt vähän se, tai olkia lattialla ja näin, niin onhan tää nyt vähän tämmönen niinku, mutta koko lailla ihan hieno. Sitä mä en ymmärtää kuosia tässä, että miksi täällä on niinku, tää on niinku siisti, tämmönen punainen punamulta, hyvinkin ryhdissä oleva uudehko rakennus, ja sitten kuitenkin tää on tämmönen vittu keloontunut. No, ei oo mun asiani. Sajaa mulla nyt kuitenkin ihan navetan virkaa, ja tosta saadaan ilmeisesti paskaa, jos halutaan, ja täältä saadaan ostaa sitten eläimiä sinne. Elikkä mä ostan sinne oikeesti valmiita elukoita, koska se on niin kuin ehkä parempi. Ja miksi mä saan ostettua sinne mitään? No niin, ei. Mä ostan sinne näitä pieniä. Ne maksaa 200. Koska sillä ei ole nyt mitään merkitystä. Mä ostan sinne 60 on maksimi, mitä mä saan nyt ostettua sinne. Joo, ostetaan 60 noita. Kyllä, eläimet ostettu. Siellä on nyt 60 tommosta. Sitten vähän ruskeeta myöskin. Ostetaan nekin. Näin. Ja sitten Agnus, voit ajatella ja voit myydä. Siis tää on vähän niinku semmoinen, että mä en oikein niinku tästä lihahommasta niinku tässä niinku sillä lailla piittaa, koska se lihahomma on vähän semmoinen, en mä tiedä oikein skulaako se sillä lailla niinku niin hyvin, että se olisi niinku hauskaa. Mutta nyt meillä pitäisi olla siellä lehmiä tai vasikoita, oi niitähän on täällä herranjumala, äläkää karakko, äkkiä ovi kiinni teiltä. Sitten tänne tarvittiin sinne ruokaa, mun pitäis mennä nopeasti tekemään niille jotain saisenperiä, mutta mä en vaan vielä tiedä mitä. Olkia pitäisi olla kovasti, mutta mä en saa olkia nyt mistään, no. Onneksi meillä on kuitenkin semmoinen videopeli kyseessä, että ei ole mitään väliä, vaikka ne olisi tuolla viikkotolokulla ilman evästä. Ne on kuitenkin ihan niin kuin, ne pärjää siellä. Voitaisiin käydä myymässä toi 1,5 lavaa noita kananmunia, ja sitten oliko tänne tullut jotain. Tänne on tullut 4 lavaa valmista tompsua, niin tompsut voitaisiin käydä siitä kans myymässä. Koska everybody needs the tomato. Noin, siitä ensimmäinen lava ja sieltä lätkästään toinen lava siihen päälle. Sitten otetaan tuosta seuraava lava ja lykätään
sillä edelliset lavat tuonne ihan takaseinään asti. Noin. Otetaan toi viimeinen tuolta. Koska mä tarvitsen kuitenkin rahaa, mun pitää hakea niinku siemeniä. Mulla ei mun muistaakseni siemeniä ole täällä. Tai siis, no, siis saattaa olla, mutta mä en nyt en sen varaa laske, että niitä on. Sitten haetaan kananmunat, kananmunakyytille. Ai että, tää on kyllä hieno auto. Mä dikkaan tästä. Ikkaan tästä, että tää on siisti, siisti vekotin. Tää toimii itse asiassa aika hyvin. Vähän toi ajaminen on semmoista rimpulaa, mutta ei se on niin väliä. Tuosta lätkästään munat. Ettei vaan hajoa, kuulkaa. Mä vien nyt tämänkin lavan tästä pois. Kuitenkin joku tarvitsee just ton verran sitten ylimääräistä, niin on parempi viedä sitä pois. Kukas sun maksaa niinku tavallaan? Kananmunat on nyt kuitenkin se, joka, josta saa eniten rahaa. Niin valintamyymälä, ei kun maaseutumarkkinat. Maaseutumarkkinat on meidän kohde, minkä lähdetään myymään. Täysillä maaseutumarkkinoita kohti. Sinne myydään koko auton sisältö, lavat tai munat ja makkarat. Ja tosta sillan ylitte, niin lujaa kun tämä kulkee. No. Siis ehkä mä voisin poistaa ton koko sillan tosta. Mitä mä sillä teen? Siis siihen vois vain pikkusen nostaa tota maata, että pääsis niinku puolta toiselle niinku hyppäämään huomattavasti yksinkertaisemmin. Come on! No niin, come on, ketchup! Äkkiä vauhdilla maaseutumarkkinoilla. Meidän tuli terällä skudolla. Oi, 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 siinä menee, kuulkaa. Tuo rupeaa aina kusettaan toi ääni lujasti. Kovasti. No ne. Rahan tuloa ei voi estää. Sitä tulee ihan hulluna. Sitten käydään ostaa siemeniä. Sienemiä. Katsokaa ne. Muniakin on vielä vähän myymättä ja... Siis tuli hyvät rahat. Nyt tulee semmonen, että nyt vois ostaakin niitä muuten niitä... Mitä ne nyt on? Niitä juurikin. Tsyypryypä. Hei! Tsiikataanpas yhtäkkiä, mitä täällä on muuten. Täällähän on siis tavallaansa ne... mitä nämä nyt on? Platinum Expansionin tavarat. Elikkä tynnyritehdas. Sinne tarvitte jotain. Huonekalutehdas, lattiapäällystetehdas. Semmosen ainakin pystyy periaatteessa laittamaan. Masuuni. Mitä toi on? Onko meillä mahdollisuus saada jostain tommosta? Paperitehtaalta tulee ainakin vie puuta sinne, sitä tulee paperia, valkoista paperia ja sitten tuota perseille huomattavasti epämukavampaa ruskeata paperia. Sitten on lemmikki tarviketehdas. Tää on mun mielestä vähän omituinen, mutta ei se väliä. Ja samoin taidetehdas on kasvasali. Vai. Kattolaattitehdas. Okei. Puusorvi. Tekomunia ja aitoja. Joo. Sieltä löytyy kaiken näköistä. Sitten mä en oikein tiedä mitä nää on. Wooden crate production only. Hedelmätarhat. Täällä on toi. Joo, okei. Sieltä saadaan jotain. Joku tehdas olisi ihan mielenkiintoinen laittaa, mutta kun nuo vähän nyt kaikki tehtävät vaikuttaa siltä, että täällä tekee jotain puuhommaa, ja se puuhomma nyt on vähän mitä se on. Vaikka edelleenkin Jonneen mielestä se puuhomma on parasta ikinä, se toimii aivan täydellisesti.
niin kuin tämä autokin. Puuhommien fysiikat ovat yhtä hyviä kuin tämän auton. Mut toimii siis, joo. Okei, ei saatana. Ne siemenet jäi hakematta. Siemenet piti hakea, se oli se juttu. Vittu, tää auto kyllä menee kyllä sattuu. Siisti vekotin. Okei. Sitten, missä tätä löytyy? Mitä on Twine? Okei. What is this? Kai se on jotain juttua. Netwrap. Joo. Mut joo, siis siemenet, suursäkki, lavat, sienemiä. Niitä vois ottaa sen 3 lavaa, mä uskon, että se varmastikin piisais meille. Meille nyt ainakin hetkeksi toi 3 lavaa. Siitä ensimmäinen lava. Noin. Sitten tuosta toinen lava tuonne taakse. Ennen mene sinne nyt vaan. Ja nyt mitä haittais vähän oven pieliin pökkiin. 3. lava. Ennen niin ja ei mitään muuta kuin menoksi. Näin. Okei, 11 tonnia vielä kassassa rahaakin. Ollaan tehty hyviä hankintoja tänään. Tai hyvistä en tiedä, mutta hankintoja on tehty suurella kärellä. Ostettu navetta ja 60 lehmää ja... Ei kun 120 lehmää. Woo, like a glow. Pikkusen pitää. Noin, ja sitten jatketaan. Siellä siemenet vähän lentelee, kun sattuu, mutta ei se ole niin tarkkaa. Mä vain kovasti mietin sitä, että mitähän mä laittasin nyt sitten niin kuin tavallaan kasvamaan. Laittaisko vaikka ohraa? Ohra voisi olla semmonen jeppis. Jeppis tuote tässä kohtaa. No ei, kun ota se pelkkä lava, että tarvitse koko autoa ottaa mukaan. No niin. Sitten meidän pitää hakea kylvökone. Yeah. Kylvökone pitäisi olla tuolla takapellolla, kun tuolla takana tota niin. Mitenkä tää näyttää tää pelto, että tätä ei ole lannoitettu. On se lannoitettu 50%. Otetaan tämä meidän uskollinen kylvökone täältä. Oh, väärä nappula. Ala tulla nyt vaan. Mikäs tuolla oli ohran kuva? Eikö mistä se vaihtoi sitä? Siementä. Vaihda siemenet. Kaura. Laitaanko herneitä? Kannabista. Vehnä, ohra, kaura. Ei, ohraa mä ajattelin, että mä laitan siitä. Ihan vaan, koska miksei.
No niin, siitä täytettiin kylvökoneeseen ensimmäinen läjä. Sitten täytetään seuraava läjä. Sitten lähdetään kuulkaa kylvämään. Ai joo, siinä oli tuolla. Ei se väli. Ei se ole niin tarkkaa. Mene kuule peura perkele pois täältä. Joo. Tää pitäis saada sitten vaan niinku, miksei se lähde käyntiin. Say what? Anteeksi. Tarvitsee kalkkia, kyntöä ja jyräystä. Ei paska. On nää kaikki siinä samassa pisteessä. Onks tääkin pelto siinä samassa pisteessä? Tarvitsee jyräystä. No toi pelto saadaan varmaankin laitettua. Se on varmaan ton jälkeen, että kun on vetänyt noi perunat tosta, niin muista pitikö ne sen jälkeen sitten jotenkin skikkailla toi homma. Eikö laske se nyt alas, pässi? Noni. Nytkö saadaan ruveta vetämään? Haa, katokas kun menee siementä vakoseen. Noni. Vitsi, kyllä kelepaa. Kyllä kelepaa. Baxteris istuskella ja laittaa menemään oudan siemeniä. Näin vaan. Näin vaan nopeasti niin, että heilahtaa. Ja siitä niin. Ensimmäinen niin sanottu rivistöön siihen laitettu. Ja mulla tuli justiin äsken semmonen hommeli mieleen, että mitä jos sitä tekis tommonen kylän toope. Ja me haettais valamettia ja kokeiltais sillä kyntää tää pelto sillä aikaa. Mä kyllä muistan, että onnistuuko tämän valametilla kyntö, sillä ei se kyllä varmaan onnistu. Mä olen melko varma, että ei tule onnistumaan. Mutta aina sitä on toivos hyvä elää. No ne, sitten kuule. Mä mustaa putkesta ja sit lähetän. Rautaan säädö pieles. Kyllä pelkää pahasti, että se ei tule onnistumahan. Onnistumahan toi kylväminen, heitä kyntäminen tällä, mutta olikos mulla vielä se pieni kyntäaura? Sillähän se nyt onnistuisi aivan heittämällä, mutta mulla ei varmaan oo sitä enää. Mä oon varmaan sen hävittänyt. Pitääpä ottaa toi tuolta ja siirtää se vetää tänne pihalle. Joo, kuinkas tää oli? Saiko tätä tänne niinku tänne peräänkään? Kuinka päin? Kai se nyt tänne saa. Dude. Onpa erikoista. Oliks tää, meniks tää nyt oikeesti näin? Aloitetaan.
Täyttäminen ei onnistu, kun työkone on laskettu. Nostetaan se ylös ja taitetaan. Ja sitten lasketaan. Joo, ettei onnistu vain. Katsokaa, pitoja vaan. Älä nyt saatana rimpulla paan niitä vaihteita sieltä. Kakkosella ajetaan. Mä katson, ottaa renkaat vielä jonain päivänä kiinni. Tulee muuten isoja kiviä täältä. Sen takia tää on vähän meinaa olla tota niin, vanhalle Valametille kova paikka, kun tulee niin järkyttävän isoja kiviä. Vähän meinaa välillä nostaa keulaa pystyyn, jolloin ohjaaminen on hyvin hallitsematonta, mutta se katsotaan, ei se on niin jönnillensä, se menee tästä hienosti. Kyllähän tällä niinku tämmösen pikkupellon nopeasti kyntää, mutta sitten kun lähdetään tuommoista isompaa peltoa kyntämähän, niin sit se ei enää olekaan. Tässä on muuten joku, mä muistan nyt, tässä on joku erikoinen kohta tässä. Mä en ymmärrä mikä tää kohta on, koska tää ei vierä tästä tää maa mihinkään suuntaan, mutta tää ei vaan niinku meinaa tässä kohtaa niinku päästä liikenteeseen. Mene, jaksaa. Palaa. Siitä niin. Kakkosta silmään ja... Älä nyt pysähdy hyvä tulla siitä. Saattaa olla, että haisee tuossa vehkeen vieressä vähän kytkin, mutta... Joo, mä saatte käännetty potterua mihinkään suuntaan. Itse asiassa mä saan sitä kyllä se kääntyy. Vaikka eturenkaan tätä maahankaan, se kääntyy siltikin. Tässä on niinku mitään ongelmaa. Ei sitten niin pienintäkään ongelmaa. Siellä on taas Tjörnää ihan liian suurta pykälää pesään. Tai kakkonen toimii. Antaa tee sillä tää homma. Mistä kannata ruveta niinku jeesustelemaan millään kolmosvaihteella. Varsinkaan mikä tästä nelosta sisälle, kun se nelosella se ei ainakaan toimi. Älä ole toope. Kyllä tämän täällä saa laittaa. Kyllä muuten on kiva, kun on joku mies töissä, niin saa huomattavasti nopeampaa tämä homma. Itse asiassa ihan hyvin näyttää laittavan noita siemeniä tuohon. Mulla ei ole hänen töistään nyt kyllä mitään valitettavaa. No niin, ja sitten toiseen suuntaan. Tämä tosiaan, tämä on niin pieni pelto ja tämmönen vaan niinku suora pätkä, että tämä pitäisi mennä tällä aika sillai niinku siististi. Joo, katsokaa. Kyllä tulee valamista. Jätä vaan kauhoa. Nytkö taas alkaa se semmonen kohta, että... Mä tuli mieleen, että toimisiko tää sillä lailla, että... Mä en toimi enää.
Tää toimii niinku puuhomma. Vitsi, kun sais ton kuvakulman vähän kauempaa vain, niin tää olis ihan bueno homma. No niin, näin. Onneksi on käsipeli kuitenkin, mikä niinku käsisvoimaa on sen verran, jotta tämmönen yks kyntäminen on hyvinkin helppoa. Myöskin alitehoisella vehkeellä, niin ei tässä ole mitään ongelmaa. Noin vaan. Älä nyt tänne tuu, kun mene sinne. Se on siellä se pelto, mitä sun pitää kyntää. No ne. Pitää muuten ennen kuin tämän, niin... Joo, tää... Tuolla on pari tommosta haukipaikkaa. Mennään sinne vetämään ne. Tästä se tulee. Noin, se on kynnetty. Sitten tuolla jossain oli. Jäi tota reunaa vähän kyntämättä, niin... tulee aivan luisus. Aivan älytön vekotu. No. No siinä. Sitten viedään toi kyntöaura takaisin. Noin. Nostetaan se ylös ja taitetaan. Ja kyllä tuli niinku niin komeita jälkeä nyt, niinku siis aivan uskomattoman siistiä jälkeä. Kyllä niinku siis, niinku täytyy sanoa, että kyllä vanhalla valmetilla vain ne. Katokaa nyt, siis aivan älyttömän komeen näköinen. Siis, niinku siis niin tarkasti ja suoraan vedetty. Tos on vedetty yks kohta tollain vähän vinoon, mutta niinku muuten on niinku siis sillai niinku tosi hienosti laitettu. Tos on jää... Ai, haukipaikka jää nyt tuohon. Pahus soikoon. Mut muuten niinku tosi hyvin. Haistelkaa te pakoputkeen siinä. No niin, mutta mä luulen, että meidän päivä hommat on tässä tehty ja siinä saa tosiaan Helper Jyrki laittaa loppuun tän pellon ja sillä lailla. Ei muuta kuin seuraavan kertaan. Oikein hyvää päivätkoa. Moi moi!